Morjesta kaikille sinne runtoisen puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Joo. Ai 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 jaa. Se on todellakin taas uuden videon aika. Ja aiheena tosissaan ei ole mikään elokuva, vaan pieni ilmoitusvideo tällä hetkellä. Elikkä mä menen perjantaina sekä lauantaina tämän viikon aikana katsomaan Barbien ja Oppenheimerin. Ja niiden arvostelut tulee suoraan ensimmäisenä luettavaksi Instagramiin. Ja videot mietteet, eli ne niin sanotut niin kuin laajemmat harkinnat, sun muut puheet tulevat sitten ensi viikon aikana, koska meikäläiseltä menee hetkeksi aikaa netti näiden saltoasioiden takia, jos se on jumiin viikonlopun aikana, jotenka sori siitä. Eli pääsen lukemaan sitä niitä mietteitä minun sivustoni kautta. Ja sitten toinen on semmoistakin, että mä oon tällä hetkellä tekemässä tämmöistä haastetta, mikä mullakin heitettiin, eli 100 parasta elokuvaa, mitä olen nähnyt elämäni aikana, tai niin kuin sanottuna niin kuin tämmöinen, jos joku on tosiaan seuraa mun Instagramia tällä hetkellä, niin mä oon tehnyt tämmöisiä, että 100 niin suosikkielokuvaa listausta. Ja mulla on tällä hetkellä, tänään tuli täyteen 97 elokuvaa, ja se on Forrest Gump. Eli kun mä saan täyteen kaikki kolme viimeistään, onko tämmöisen sitten viimeistään perjantaina tai lauantaina tämän listan, niin mä olen tehnyt myös aikaisempia videota, missä mä kerron mun suosikkielokuvista, mutta nyt mä teen mahdollisesti semmoisen listauksen, mikä jakautuu kahteen videoon, missä mä kerron tämän hetken suosikkielokuvista. Ja tällä hetkellä mä mietin, että olisiko tämä nyt niin sanotusti se definitiivinen listaus, mikä niin kuin sitä pitää niin kuin omaa niin kuin määritelmää, että mitkä on mun suosikkielokuvia. Ja mitäs muuta? No, mä oon miettinyt monesti tähän kanavalle myöskin semmoista, että jos on jollakin niin kuin tosissaan mietteitä, niin kuin, että mistä mä voisin puhua mun videossa, niin toki niitäkin voi laittaa kommenttikenttään ihan missä tahansa videossa vaan, mitä on kattonut sitten, tai ihan vaikka tähänkin videoon voi laittaa, tai sitten mun Instagramin tosissaan sinne yksityisviesteihin sitten sinne mun profiilin kohdalla. Ja ja olikohan mulla tässä mitään muuta erikoista lisättävää tähän videoon kuin tämä pääaihe. Enpä oikein tiedä, tosissaan niin kuin ollaan puolessa välissä vuotta ja tosissaan ensi kuussa on elokuu ja siitä tosissaan lähtee eteenpäin, sitä taas tulemaan lisää hienoja elokuvia, jotakin minäkin pääsen kanssa ne käsittelemään ja seuraan tosissaan myös tätä lakkohommaa tuolla sivustolla ja taustalla, toivon mukaan sekin saadaan selviäksi, niin ei tule sitten mitenkään tynkkäinen elokuvavuosi kellekään. Ilmeisesti internetin irvileuvot on varmasti ottanut tosissaan tämän asian semmoisen käsittelyn omien kanavillaan, että ne tekee mitä tekee, mutta ei voi mitään. Tällainen mitä on, mutta eiköhän tämä saada tästä alta pois. Anyway, eli tosissaan mä en ole tehnyt pitkään aikaan ainakaan, mutta mä olen kyllä yrittänyt tehdä tällä kanavalla tässä pitkästä aikaa kuvaa videon, jotenka tästä tää lähtee ja mulla ei sinänsä ole mitään sääntöjä tätä videota varten, mutta kuitenkin tämä niin sanottu aikataulu, että milloin mä saatan kuvautuksi tämän VUA-videon, on luultavasti ensi viikon sunnuntaina, koska ensi viikon tosissaan on viimeinen niin kuin viikko tätä kuukautta ja mä ehkä silloinkin varmaan saatan käydä jossakin elokuvissa mahdollisesti. Mietin, jos käydä katsomassa tämä No Hard Feelings tai josta kuin muu elokuva. Tosiaan mitään pyöritellä, kuitenkin vielä tällä Koskella vielä pyörii. Mutta yksi elokuva-arvostelu kuitenkin, minkä mä saan tänne kuitenkin tuotua tänne niin sanotusti semmoisena niin kuin erikoisena mietteenä, on Käpy selän alla, mikä on tämä meidän kotimaisen elokuvan merkkiteoksi. Ja siinä mielessä, että tämä oli semmoisen elokuva, joka tehtiin siihen aikaan, kun suomalaisen elokuva oli hieman ns. Niin semmoisessa pienessä kuolleen kuopatussa tilanteessa, ja lopun tosiaan ohjannut Mikko Niskanen, mikä tosiaan asuu täällä Äänekoskella päin,
tuota, paikkakuntalaisia ja tuota, noin, niin, marraskuun ensinnäkin elokuva sitten tuossa ensi viikon keskiviikkona viimeistä, kun menen katsomaan sen tänne kinoon, hopea hirveän tsekkaamaan tämän tietyn elokuvan, koska minua kiinnostaa nähdä tämä elokuva. Ja tämä nyt on vähän lyhyempi elokuva, eli siinä ei kuitenkaan sen katsomissa kauan menee, mutta kuitenkin on hieno tutustua tämmöiseenkin filmografiaan ja tälleen näin. Olen myöskin harkinnut, että pyrkisinkö arvostelemaan tätä Joki-elokuvaa, mikä tehtiin täällä meillä paikan päällä, täällä Äänekoskella aikoina 2001 vuoden aikana. Ja jos siihen tosissaan mulla on niin sanottu semmoinen niin kuin jaksaminen, niin mä voin senkin tehdä tälle kanavalle sitten vähän, joskus ehkä lähitulevaisuus tai sitten joku muu, jonnekin muuna kuukautena, mutta kuitenkin niin mä annan sillekin oman hetkensä sitten, että eli tosissaan tulevia asioita tosissaan on tämä, että arvostelut Barbista ja Oppenheimerista, sitten tosissaan tämä Top 100 elokuvaa ja sitten tota noin niin tämä Käpysen alla arvostelu ja sitten mahdollisesti Joki-elokuva arvostelu. Eli tässä on kuitenkin tiivistettynä, mitä mahdollisesti voi tulla mun kanavalle ensi viikostakin lähtien. Mutta nyt itse tosissaan aiheessa, eli QA-video. Vähän tarkemmin siihen liittyen tosissaan, että kun ei tosissaan tämä sääntöä tähän anneta tällä hetkellä, koska mä en viitti kuitenkaan mitään niin tarkempia, ihan tarkempia sääntöjä kuitenkaan antaa, mutta multa voi esimerkiksi kysyä vaikka niin kuin, että mitä mieltä minä olen tiedossa tulevista elokuvista ja minkälaiset mietteet mulla on tota, noin vaikkapa jostain tiedosta näyttelijöistä tai heidän tavastaan niin kuin elokuvissa tai ihan mitä tahansa, mikä niin oikeasti liittyy vain ainoastaan elokuvien sisältöön tai tekemiseen tai elokuviin niin päin tässä niin mielipiteetään. Mutta myöskin olisi kiva tietää, jos teillä on kysyttävää tämmöisestä aiheesta kuin vaikka, että mikä on mulle se mun suosikki vuosi niin tota, aikakausi elokuvissa, niin kuin tyyliin 70- vai 80-lukuun, ja myöskin se, että tota, noin, niin, minkälaisia elokuvia mun voisin teille suositella, ja samoin vaikka myöskin, että tota, mikä olisi niin kuin mulle se niin sanottu, koska Letterboxissa on sellainen systeemi, että pitää olla 4 suosikielokuvaa niin kuin listattuna niin kuin tavallaan omaan profiiliin, niin tota, mullakin se saattaa vähän väliä vaihdella, mutta kuitenkin semmoinen, mikä mun suosikki tällä hetkellä on sitä kautta, ja sun muuta. Eli ei mulla tässä videolla sen kummoisempaa, vaikka tällä hetkellä on. Tämä on kuitenkin lyhyt video, ja tota noin, niin mä ajattelin tosissaan koko ajan tätä kuvaa videota, koska tota, mä tykkään vastata kysymyksiin ja tota noin, antaa sieltä tosissaan myöskin palautetta ja sun muita. Että, tai niin kuin, jonkun aikaa mä joskus aikaa sitten olin Ask FM:ssä, mutta mä en nyt siellä ole pitkään aikaa, niin mä ajattelin, että kyllä tämän kautta vaikka sitten, että jos vaikka jotain kysymyksiä tulee, ja muutenkin saadaan kysymyksiä, kun kuitenkin laitella mulle tota, mun kommenttikenttä, niitä kuitenkin tullut, kiitos kuitenkin niistä niin kuin tyyliin, niitä tietenkin seuraa meikäläistä kuitenkin. Mutta tota noin, niin joo, ei mulle muuta, että nyt mä menen viettämään taas iltaa, kuten normaalisti, ja varustaudun tosissaan sitten perjantai ja lauantaita varten näitä uusia elokuvia kohtaan, ja odotan, että näitä kummaltakin voi löytää hyvää tarjontaa tälle vuodelle ja tälle kuukaudelle, koska tämä on kuitenkin viimeistään sellainen tärkeämpi kuukausi kesäelokuvien suhteen. Kun kerran nyt Mission Impossible kerran ihan omat tietyt summansa mukaansa kuitenkin ihan turvallisesti, toivon mukaan Barbielle ja Oppenheimerille käy todellakin samoin, koska oikeasti nyt oikeasti tarvitaan paljon myöskin tukea elokuvateatterita kohtaankin. Koska meillähän näitä elokuvia tehdään tavalliset tallaajille, jotka oikeasti vaan menee katsomaan elokuvan sen tietolipun hinnalla ja päätyy sitten kamera eteen tai sitten vaikka tekstitään kirjoittamaan, että mitä mieltä kyseistä elokuvasta ollaan oltu. Ja semmoista. Jotenkin ei mulla muuta kuin adios ja nähdään viimeistään tällä kanavalla tuossa ensi viikon aikana, eli tämä tosissaan on aika hiljainen viikko mulle tässä vaiheessa, mutta miettisikälkää niitä kysymyksiä, laittakaa niitä tosissaan vaikka tähän videolle, tai sitten vaikka mun Instagramin yksityisviesteihin, mä otan ne siitä tosissaan sitten ylös vaikka tuonne kännykkään sitten, ja mitä tahansa tulee kysymyksiä, otan kaiken vastaan, niin, tota, niin elokuviin liittyen vaan ainoastaan, myös TV-sarjankin voisi olla ja sun muuta, niin tota, ei se kummosempia. Näbyillään ensi viikon aikana.
Morjens!